Lovia on nuori asustebrändi. Tehdään naisten laukkuja ja koruja ylijäämämateriaaleista ja kierrätysmateriaaleista. Ajatus Lovian takana lähti siitä, että maailmassa on tosi paljon materiaaleja, jotka seisoo jossain ja kukaan ei tiedä, mitä niille sitten tapahtuu. Kiertotalous tarkoittaa meille nimenomaan sitä, että nämä materiaalit saadaan uudelleen kiertoon ja ne saa uuden kauniin elämän. Kiertotalous tarkoittaa meille myös tiiviitä kumppanuuksia, eli kaikki Lovian tuotteet tehdään aika silloin verkostomaisesti. Materiaaleja tulee erilaisista lähteistä. Esimerkiksi me saadaan hienoa nahkaa Iskun huonekalutehtaalta, semmoisista paloista, jotka ei enää mahtunut sohvaan. Sitten me ollaan myös esimerkiksi jalostettu linjasto kotkalaisen luomulammastilan kanssa. No Pure Waste on kierrätystekstiilibrändi. Se on laadun tae ja se on tae sille kierrätetylle, 100% kierrätetylle tekstiilille. Lovia on ostanut meiltä kangasta, ekrukangasta kasseja. Jokaisella Lovian tuotteella on oma tämmöinen verkkoprofiili, jota me kutsutaan DNA-profiiliksi, jossa pystyy selvittämään, että mistä ne materiaalit tulee, missä se on valmistettu, mistä tulee jopa meidän vetoketju. Tässä on myös tarkoituksena se, että sitten myös nämä meidän kumppanuudet saa sitten näkyvyyttä. Ne on tärkeä osa Lovia sen jälkeen, kun se tuote on syntynyt. Loviasta on hienoa nimenomaan se, että meidän tuotteet on jäljitettävissä ja tuotantotapa on läpinäkyvä. Ja tämä on se, mitä jälleenmyyjät nykyään kaipaa, että kestävyys pystytään oikeasti todistamaan.